vaan nenä aina pois, eli se pisin nenä aina pois. Nyt taas just silleen. Kaupungipuita, hyvä tekeväisyyttä tää on. Vaikki jotka haluaa tulla täällä, niin haluat osua ja siitä lähdet osua. Ja siitä ei ole kunnon lyönti, vaan kunnon moksu. Laita kädet. Laita kädet karhaan. Tämä ei ole mikään terävä. Tämä ei veistä. No myydään saa sitten.